Tervetuloa Koodi-kanavalle. Tänään asennetaan Spotify Debian 13 ja se on monella tapaa hyvä esimerkki, miten ohjelman asennus tulee menemään. Katsotaan ensin tämä Discover-ohjelmistokauppa, eli jos tänne kirjoittaa sen Spotify-hakusanan, niin se näyttää erilaisia taustakuvia ynnä muuta. Ja näyttää se Spotifyn plasmoidin myöskin, mutta ei itse ohjelmaa ei löydy. Ja jos täältä asetuksiin menisi, niin täältä pystyisi ottaan käyttöön Snap-ohjelmiston tai Flatbackin, niin nämä ohjelmistokaupat toimittaisi tämän Spotifyn niin kuin suoraan. Mutta haluan kuitenkin, että asennus olisi suoraan Deb-paketilla, joten mennään Spotifyn kotisivulle. Spotify on sillai kiva musiikkisoitin, että sen saa kaikille laitteille. Ja sitten se, että täällä on aika paljon suomalaista sisältöä. Ja täällä lukee ylhäällä, että asenna sovellus. Ja täällä on lataa maksuton sovellus. Pistetään vähän isommalle, niin näette. Tässä heti markkinoidaan sitä, että tämän saa Ubuntulle. Ja myöhemmin mainitaan täällä, että tämä on Ubuntu Debian ohjelmisto, mitä saa. Eli Snap Install Spotify, niin sillä homma hoitus, jos olisi se Snap-ohjelmistokauppa käytössä. Mutta täällä alhaalla on ohje, miten tämän sitten saa asennettua. Tehdään niin, että laitetaan tämä tänne sivuun. Ja sen jälkeen otetaan täältä konsole auki. Eli mikä täällä on nyt ideana lähinnä, on se, että tänne asennetaan julkiset avaimet tänne Spotifyn arkistoon, eli tämä pystyy lataamaan Spotifyn uudemman version aina, kun se tulee. Eli kopioidaan tämä koko lysti tästä. Tämä on kopioi. Se asennusversio, mikä on näyttänyt teille aikaisemmin, niin pääkäyttäjä kirjautuu komennolla su, että se ei ollutkaan sudo. Joissakin Debian-versioissa on tehty sudo-asennukset valmiiksi, mutta su ja sitten pääkäyttäjä salasana. Ja sen tunnistaa tuosta risu-aidasta, mikä on tuon nimen perässä, eli se näyttää, että pääkäyttäjä on paikalla. Sitten liitetään tämä koko homma tänne yksi rivi, ja se sanoo, että se lisää Spotifyn vakaan non-free-paketin tänne koneelle, ja sitten painetaan enteriä. Se sanoo, että curl-komentoa ei löydy. Okei. Eli tätä ei ole Debianiin asennettuna. Monesti ohjeessa sanotaan, että laitetaan sudo ja apt install. Tämä voisi olla mutta vähän pikkusen pienemmällä. Niin mahtuu niin kuin samalla rivillä. Niin monesti se menee näin, että se otetaan. Mutta sitten kun ollaan risuaita pääkäyttäjänä sisällä, niin silloin ei tarvi enää noita sudokomentoja eikä mitään tällaista, vaan laitetaan se, että apt install curl ja sen jälkeen se asentaa sen sitten tälle koneelle. Eli se on nyt valmiina. Eli otetaanpa tämä uudelleen. Tuosta kopioi. Ja ajetaan. Ja painetaan enteriä. Niin se sanoo, että tämä kyseinen pakettivarasto on hyväksytty. Sitten vaan exit. Ja uudelleen exit. Näin. Eli tämä homma on saatu tällä hetkellä sitten tehtyä. Ja täällä lukee, että pitäisi asentaa tämmöinen kuin Spotify Client. Mennään sitten Discoveriin. Eli tässä tuutte huomaamaan, mitä tapahtuu. Erikoisjuttu Debianissa. Eli pistää hakusanaksi Spotify. Että eihän se löytänytkään
yhtään sen enempää kuin äsken. Ja kun mennään katsomaan asetukset, niin huomataan, että täällä on repo Spotify.com on kuitenkin saatavilla. Edellisessä videossa esitin Vivaldia, niin sen repo on tuossa. Pitäisikö ottaa oikein ruudun kaappaus siitä? Otetaan aktiivinen ikkuna. Tallenna. Ja avataan sisältävä kansio, niin pääsen sen teille zoomaileen sitten niin kuin isommaksi. Eli tässä nyt näkyy nämä kaksi uutta. Eli sen pitäisi löytää Spotify ihan tuosta vaan. Niin tullaan siihen tilanteeseen, mikä Debianilla aika usein tulee, että tämä Discover näyttää suositut ohjelmat. Eikä tämä näytäkään niitä kaikkia 65 000 ohjelmaa, mikä Debianilta löytyy, vaan pitää käynnistää sellainen ohjelma kuin Synaptic. Huomaatte, että olen asentanut sen tänne. Näytetään se täälläkin. Ennemmin tai myöhemmin Debian käyttäjä tulee tilanteeseen, että tämä täytyy vaan asentaa. Synaptic-paketin hallinta. Eli tällä pystyy asentamaan mitä vaan. Eli otetaan Synaptic auki. Se kysyy pääkäyttäjän salasanan taas. Ja sitten täällä ohjelma. Tässä on kaikki listattuna eri ryhmillä. Se sanoo, että 68 800 pakettia on saatavilla. Painetaan etsi. Ja sitten siihen laitetaan, oliko se Spotify Client. Mutta pistetään pelkkä Spotify, niin näette sen niin kuin vähän paremmin. Eli se teki haun nytte, ja se täytyy lähteä rullaamaan ja etsiin, että mitä täällä on. Niin nyt näette paremmin. Tänne ilmestyi siis Spotify Client on tossa, ja sen versionumero näkyy 1.2, ja sitten täällä on 0.9, toinen versio. Sitten täällä on Spotifylle Gnome-tuki ja Spotifyn QT, joka on 0.9 versiota. Mutta niin kuin siellä ohjeessa lukikin, että pitää ottaa Spotify Client. Ja klikataan Spotify Client, se oli sitä paitsi uusin versio, laitetaan merkitse asennettavaksi. Ja sitten se sanoo ne kaikki lisäpaketit, mitkä se asentaa siihen myös, merkitse. Ja täällä toteuta. Ja sen jälkeen vaan hyväksytään asennus eteenpäin. Tähän ei mene kovin kauan. Ja se on valmis. Sitten kun toi lista tulee näkyviin, niin voi laittaa ruksista kiinni. Sitten mennään tänne multimediaan ja huomataan, että tännehän nyt tuli sitten tämä Spotify. Spotify auki. Tähän on sillä lailla kiva ohjelmisto, eli ei ole pakko maksaa sitä 13 euroa kuukaudessa, vaan voi mainosten kerran kuunnella sitten myöskin. Vaikuttaa, että sinä olet maassa Suomi, sinun on rekisteröidyttävä, pitää rekisteröityä. Ja vaihtoehdot on se, että sähköpostiosoite, minkä olet rekisteröitynyt Googlella tai Apple-tilillä, omalta osalta käytän Google-tiliä. Ja sitten kun on kirjauduttu sisälle, täällä on Spotify Free, jonka voi valita. Ja sen jälkeen tämä tili tulisi olla niin kuin käyttökunnossa. Eli katsotaan, miten kävi. Ja se sanoo, että jatketaan sovellukseen. Niin nyt meillä on sitten Spotify Client käytössä. En voi soittaa täältä mitään, mutta kun näyttää näitä valikoita, koska tämä on YouTubessa aika tarkkaa näiden musiikkien kanssa. Täältä pystyisi heittämään heti jonkun kuunnelman menemään ja
selata. Spotify on kyllä hyvin tehty. Niin se kaupallinen palvelu yleensä vaan on parempaa esitystapaa. Laitetaan tuosta, että mennään tuohon kotisivulle. Ja tämän Spotifyn osalta tällä valmis. Se, mitä haluan tehdä muistavan, SU-komento, joka tekee risuaidan siis pääkäyttäjänä, joka tehdään siis tuolla konsolessa. Ja toinen asia, että jos olet Debian 13 käyttäjä, se Synaptic-paketin hallinta, niin se oikeasti täytyy asentaa ja ruveta sitä käyttämään aina silloin tällöin, kun tarpeen tulee. Tai sitten menee siitä, mistä aita on matalin, eli menee sinne asetukset ja ottaa täältä käyttöön siis joko Flatpak, Repon tai Snapin, ja sen jälkeen tänne Discoverin tulee iso joukko ohjelmia, mitä voit asentaa sitten, mutta ne tulee näillä hiekkalaatikkokonteilla sitten, jotka on isompikokoisia ladata ja isompikokoisia päivittää, eli päivitykset kestää jonkin verran kauemman aikaa, mutta jos ei se haittaa, niin hyvä niin. Mikä olisi sitten kova kilpailija Spotifylle? Yksi on tämmöinen Clementine. Clementine musiikkisoitin on erittäin hyvä vaihtoehto. Pistetään se käyntiin. Otetaan multimedia. Ja Clementine käyntiin. Tämä on erittäin hyvä. Nämä on kaikki tällaisia palveluita, mitä Intergalactia ja Magnatune, Radio Browser Info ja tällaisia, mikä täällä on, niin tämä on erittäin laaja, mistä pystyy musiikki hakemaan. Esimerkiksi otetaan tästä maan mukaan ja sitten mennään täältä hakemaan Finland, eli Suomi. Klikataan se auki, niin tässä on suomalaisia radiokanavia, iso nippu, mennään tuonne perään päin. Niin täältä löytyy vaikka Yleisradio Turkua, Kuopio, Yle X, että täältä pystyy valkkaan sen radiokanavan, kun sitä tuplakiikkaan se tulee tänne listalle ja lähtee sitä sitten soittamaan. Tuossa näkyykin, että nyt lähti soimaan. Pistetään se pois. En tiedä, mitä tapahtuisi, jos Clementinea ei yhtäkkiä olisi. Käytän tätä KDE Plasmalla sekä Linux Mintillä molemmilla. Sitten yksi vaihtoehto, mitä voisi ajatella, niin täällä on tämmöinen kuin Sayonara Player. Laitetaan hakusana toho. Tämä on tosi kova musiikkisoitin. Tästä on niin kuin oma videokin. Niin laitetaan ne asennat täältä. Pääkäyttäjän salasana. Asennukseen ei mene kovin kauaa. Se sanoo, että se on valmis. Ja sitten mennään tänne multimediaan. Ja Sayonara käyntiin. Niin se on tämän näköinen. Se kysyy, että missä kansiossa sinulla on musiikit. Painetaan tästä, että se on musiikki ja avaa. Ja ok. Niin se tuo tämän tietokoneen musiikin. Ja täällä vaihtoehtona on musiikki. Sitten tämä Soma FM ja SoundCloudia. Heti kärkeen täällä lyriikat, historiat, kaikki tällaiset. Tehdään niin, että mennään nyt tänne musiikkikotiin. Ja skannataan audiofailit, niin se näyttää heti, eli mitä itsellä täältä löytyy. Esimerkiksi tuossa on Henve, niin voin laittaa sen täältä soimaan. Sitten täällä on pluginit. Eli voin ottaa tänne vaikka käyrät, jos haluan huvittaa itseäni näillä. Tai sitten näitä tasoja. Tänne on tämmöisiä efektipuolta löytyy aika paljon. Pistetään tämä musiikki poikki. Huomaa, että tämä on englanninkielinen. Mutta täällä on paikka, file, preference, kieli ja täällä on englanti. Mutta täältä pystyy ottaa suomen, käytä, ok. Se muuttaa sen samalla iskulla suomenkieliseksi. Täällä voi painaa tarkista päivitykset. Kielen päivitys onnistui.
Ja sitten täältä löytyy myöskin tämmöinen kuin Last.fm, eli tämäkin on palvelu, johon pitää niinku kirjautua sisään. Eli jos on käyttäjätunnus ja salasana, niin pääsee myöskin siihen sitten. Mutta täällä on tosi helppo vaihtaa SoundCloudiin tämän, ja se tarjoaa heti musiikkia, mutta kun välittömästi painaan, niin se lähtee soittamaan tätä soittolistaa tuosta. Tällaisia ne ohjelmat pitäisi olla, että plug and play ja heti pääsee niin kuin soittamaan. Otetaan tästä ihan loppuun vielä tämä Last.fm-juttui. Sen haluan tästä sanoa, että täältähän löytyy siis vaikka minkä näköistä musiikkia. Tässäkin on se, että ei ole pakko ostaa sitä proota, eli voi kirjautua, tehdä käyttötunnuksia ja kirjautua. Mutta se on kyllä Last.fm:n outo piirre on se, että jos on 2 kuukautta käyttämättä sitä ja yritän kirjautua, niin se aina sanoo, että se salasana on väärä. Ja sitten voin tehdä niin, että painan, että olen unohtanut salasanan. Sitten se lähettää sähköpostiin linkin, josta voin päivittää salasanan, ja taas Last.fm toimii. Eli se on erikoinen juttu niin kuin tällä putiikilla, että niin siinä sitten vaan käy. Toivottavasti tästä videosta oli teille jotain apua ja hyötyä, ja palataan taas sitten uudella aiheella. Moi moi!